Fosters ja Energy etsivät perjantai-lähettiläitä. Levitä perjantain ilosanomaa ja voita 2 maailman pisin perjantai. Matka, jossa juhlat alkavat Sydneystä ja päättyvät Los Angelesiin. Ehkä luulette, että tänään on maanantai, mutta ei ole, se on perjantai-päivä. Energyn taajuudella ja Facebookissa julkistetaan joka viikko uusi perjantain ilosanomaa edistävä tehtävä. Videoi tai valokuvaa suorituksesi ja postaa todisteet galleriaan. Näen tulevaisuuteen, näen menneisyyteen, näen tähän hetkeen. Perjantai, elän. Voimme rakkaudesta laulaa, voimme itkeä ja surraa. Voimme toisiamme purra ja hurraata ja hurrata, mutta teemme sen helpoiten. Kun on oikea päivä, eli perjantai. Hauskimmat suoritukset palkitaan. Osallistuja seuraa kisaa osoitteessa nri.fi/Fosters.